Kolmannessa luvussa oli puhe siitä, kuinka moraalifilosofia jakautuu metaetiikkaan, normatiiviseen etiikkaan ja soveltavaan etiikkaan. Olemme nyt käsitelleet metaetiikkaa ja seuraavaksi siirrymme normatiivisen etiikan pariin ja tarkastelemme normatiivisen etiikan erilaisia teorioita. Mitä on normatiivinen etiikka? Normatiivinen etiikka on pyrkimystä antaa normeja, eli sääntöjä, ohjeita siitä, miten meidän kuuluisi elää. Kyse on siitä, että filosofit yrittävät esittää johdonmukaisia näkemyksiä siitä, miten yksilön tulisi toimia toimijakseen moraalisesti. Eli filosofian tapaan yritetään järkeviä näkemyksiä esittää, järkeviä ja johdonmukaisia näkemyksiä, jotka toimisivat myöskin käytännössä ja jotka johtaisivat arvokkaaseen elämään, hyviin ratkaisuihin käytännössä. Normatiivinen etiikka voi olla joko sellaista, että siinä mietitään, minkälaista on hyvä elämä, ja pohditaan ikään kuin elämää filosofisesti, miten ihmisen pitäisi toimia elääkseen hyvin. Toisaalta normatiivinen etiikka voi olla yhteisten pelisääntöjen mietiskelyä ja etsiskelyä. Miten pitäisi tekonsa tehdä, jotta toimisi oikein? Jotta toimisi oikein yhteiskunnan jäsenenä, jotta ottaisi toiset ihmiset huomioon, jotta omista teoista seuraisi hyviä asioita maailmaan, tai jotta omat teot olisivat yleisten moraaliperiaatteiden, järkevien moraaliperiaatteiden mukaisia. Eli kyse on joko yhteisten pelisääntöjen etsimisestä tai hyvän elämän ja oikean elämän asenteen etsimisestä. Molemmissa tapauksissa etsitään perusteltuja normeja, ja tämä perustelu pyrkii olemaan mahdollisimman yleispätevää ja vakuuttavaa. Seuraavilla luennoilla tarkastelemme eri normatiivisen etiikan teorioita. Tarkastelemme ensin hyvän elämän pelisääntöjä hahmottavia näkemyksiä, eli oikeusperustaista etiikkaa, velvollisuusetiikkaa ja seurausetiikkaa. Sen jälkeen tarkastelemme hyvän elämän malleja ja hyvän elämän teorioita, kuten hyveetiikka, antiikin ja modernin ajan hyveetiikka, ja sitten erilaisia suuria elämän filosofeja, stoalaisia, epikurolaisia, Schopenhaueria, Kierkegaardia, eksistentialistia, Nietzsche. Tästä jatketaan.